Sä olet semmonen saatana paha ilmalintu. Ikkunasta katselin, kun höyrylaiva seilaa Aurajoen siljätä pinnan. Apua! Kukas noin komiasti syö? Kunnanjohtaja tarjoaa nimismies Markkulalle eläkkeelle lähtiä sillallisen. Se on nimittäin justiinsa se tilaisuus, johon me oltiin tulossa. Vai etsit sinä itsellesi liittolaista? Minäkö? Katsotaanpa. Kelloni on tosiaan jäljessä. Röypänymä ja unimittu amukku, pojat ne saulaleit, että simmerrä mynne. Varmasti. Tämän näyttävän manööverin jälkeen poliisit saapuvat. Täällä ei juoda omia viinoja. Ei me tultukaan juomahaan. Tultiin myymään. Pöytäviinaa. Raivotkaa. Tai vaikka Kosken korvaa. Mistä kukakin tykkää ja paljon alkohintoja halvemmalla. Enpä oikein tiedä. Kaupan päälle tulee vakuutus. Millainen? Palovakuutus. Ei pala ravintolakaan niin herkästi kuin muuten palaa. Savunuolee raunioita, tiedäthän miltä tuntuu. Lämmittää käsiään palaneiden kotien tuhkassa. Hää! 100 vuotta sitten kapteeni Cook nousi tälle saarelle. Ja tällä saarella alkuasukkaat tappoivat hänet. Suomen sotilas vastaa 10 ryssää. Niin, kyllä kai. Mutta mitä sitten tehdään, kun tulee se 11? Mirekäällelle raasaamit ngahat ja piapsangin ugito hekmukatuna. Oksu nisälle sänimlänne. Polta moni! Höissä miuppuu trapsa.